Matto Maala, siellä suomalainen Jukka Lehtinen kaventaa 4-1 norjalaisjohto siellä kuitenkin vielä. 85 kiloisia siis painitaan ja 2 minuuttia painittu, joten vielä on Kankaanpään urheilijoita edustavalla Lehtisellä vielä 2 minuuttia siellä aikaa nousta tuosta 4-1 tappion lukemista. Voittaja, winner, Aleksander Sergejev, Venäjä, Rasia. Veematolle sitten seuraavaksi 69 kiloisia, ottelu 29. On the mat B, category 69 kilos, match number 29. Erkyler, Pekisdamat, Turkki, Turkki, Värsverre, Steinbach, Norja, Norway. Ja niin, siellä käy sitten Almatolla, että suomalaisen tappio siellä tulee. On the mat A, voittaja, winner, Martin Dahlsbotten, Norja, Norway. Matto A. Next match, on the mat A. Category 85 kilos, match number 4. Mamuka, Samsonasvili, Georgia, Georgia, Jerzy Sekura, Puola, Poland. Ja C-matolla päättyy myös kamppailu, on the match voittaja, winner Pavel Denisov, Venäjä, Rasila, pisteet 8-2. On the match, next match, category 69 kilos, match number 54. Matto C,